Jaha. Mut... Pitäis Kalajoelle lähteä. Me ollaan jo menossa sinne. Ollaanko? Ollaan. Kaksi ja puoli, kolme tuntia matkustettu ja nyt se huomaa sen. Pitäis herätä tälle päivälle. No niinpä. Mulla on sulla Jaska kaksi yllätystä ennen kuin ollaan Kalajoella. Haluatko kuulla? No, haluan tietenkin. Ensimmäinen yllätys on se, että tässä jaksossa me ei olla sovittu valmiiksi ketään vierasta. Eli mä ajattelin, että tällä kertaa lähdetään hakemaan kadulta se henkilö, kuka tulee esittelemään meille sitä paikkakuntaa. Ja toinen yllätys on se, että mä tiedän, että tässä pari kilometrin päässä on sellainen hyppytorni. Niin minä tuun viemään sut sinne hyppytorni ja sä saat hypätä sinne vetteen. Ja minä tuun kuvaamaan koko tämän tapahtuman. Pitää nytkin päästä uimaan tässä oikeastaan koko kesän ajan. Niin... Uskallatko hypätä? Jos ei siinä kiviä ole, niin totta kai tuskin siinä kiviä on, jos on hyppytorni. Niin aika rankka käytännön pilaus. Niin. No niin Jaska, nyt on totuuden hetki. Tuossa on hyppytorni muutaman metrin päässä ja katsotaan, että onko sitä jätkällä rohkeutta vai ei. Kyllä mä uskon, että on. Tai jos alkaa niin tuntuu siltä, ettei pysty, niin voitaisiin hypätä tästä matalemmalta. Otapa siitä mä. No niin, miten tätä ajetaan? Jotta tässä nyt ei tule ihan semmoinen kuva, että mä oon ihan totaalinen nössykkä, niin pitäisikö munkin hypätä jostakin, mutta mä nostan panoksia niin, että mä riisun kuitenkin jotakin pois. Se oli sitten semmonen hyppi. Tiedätkö, kun painu VL:llä, niin tuntuu, että se oli niinku siinä. Hetken aikaa oli semmonen olo. Ja sitten tosiaan se, että kannattaa niinku laittaa suu kiinni viimeistään siinä vaiheessa, kun on VL:llä. Lähdetään syömään ja Kalajoelle. Onko se huomenna vielä täällä? No, oon niinku Kalajoella, mutta en oo kyllä täällä Särkillä välttämättä. No mitä oot mieltä siitä, jos me huomenna tehtäis sulle uusi tukka ja sitten annettais sulle uudet vaatteet ja sitten lähtisit meidän kanssa tonne Sandikeltiin niin keikalle? No, kuulostaa kyllä aika siistiltä, mutta pystyks mä irtoamaan ihan koko päiväksi, vaikka kyllä kuulostaa aika hyvältä tarjoukselta. Mut siinä on semmonen etu, että sä voit ottaa sun kaverit mukaan. Elikkä sun kaverit voi tulla sinne keikalle kans ja sitten ne tulee näkee sen muodonmuutoksen. Elikkä meillä on Ville Beino on tässä mukana, joka vaatettaa sut. Ja sitten paikallinen huippukampaamo, joka tekee yhteistyössä sun kanssa. Eli sä saat hyvin paljon vaikuttaa siihen, että minkälainen se sun tukka on. Ja sitten sen jälkeen, kun se on tehty, niin sitten lähdetään, mulla on keikka tuossa Sandikeltissä, niin lähdetään porukalla kuuntelemaan. Ei tosiaan tule varmaan toista kertaa elämässä vastaan, niin voisin sitä. Se oli hyvä päätös. Mut hei, mä otan sun puhelinnumeron nyt. Ja. Katsotaan sitten, että molemmatko mennään käymään sillä mintukassa. Joo, kiva. Kiitos. Kiitos. Päivää. Teillä on kiva auto. Niin on. Kun meillä on semmonen juttu, että kun me kuvataan täällä semmoista sarjaa kuin Napapiirin parturit. Normaalisti meillä on tässä semmonen tunnettu henkilö aina näissä jaksoissa ollut, joka kertoo siitä omasta paikkakunnastaan ja näyttää paikkoja. Mutta tässä Kalajoen jaksossa me päätettiin tehdä niin, että me poimitaan ihan randomisti joku henkilö, joka esittelee meille Kalajokea. Niin lähtisitkö sinä, koska sulla on tämä auto, niin meille huomenna esittelemään Kalajokea? Sun pitää nyt vaan suostua. Tää on se jutun ydin. No, jos tämä auto jää välille, niin te lykkäätte tämän käyntiin. Niin mä laitoin jo yhden ladan toimimaan tässä välillä. Lykätä käyntiin. Hei, päätämme näihin tunnelmiin ja näihin viimeisiin virsiin. Ja oli todella miellyttävä. Siis arvostan tämmösiä henkilöitä, jotka on näin aktiivisia ja ajelee tämmöisellä avokuplalla. Oli kyllä melkoinen päivä. Siis mulla on vieläkin humisee korvissa. Aivan semmonen, mä en tiedä miten mä oon, niin en tuu sinuiksi ton veen kanssa, mutta siis hyvä hyppy oli, ei voi muuta sanoa. Ja sitten aika poikkeuksellinen juttu. Tää ensimmäinen hahmo,
meidän muuttuja löydettiin heti. Ja sitten tämä meidän uusi villitys, että haetaan suoraan tuolta pystymettästä se meidän vieraskin, niin sekin löytyi heti. Ja ajattelin, että se oli vielä kampaaja. Että miten tämä voikin olla mahdollista. Mut joo, eikä siinä mitään. Huomenna on melko tiukka päivä, niin lähdetään nukkumaan. On meillä ainakin tilaa nukkua täällä. Iso mökki on kyllä käytössä. Kiitos vaan Lokkilinnan porukalle. Jaska, hyvää yötä. Mä teen vielä töitä, niin sä voit mennä jo rentoutumaan. Ja kun olet nyt samaa mieltä, että kannatti pysähtyä aamupalalle, kun ollaan syöty. Joo, kyllähän sitä kahvia tuli ikävä. Ihan huikeat maisemat kyllä tästä. Pitäisiköhän meidän lähteä? Meidän pitää ajaa tuonne Kalajoen keskustan puolelle, niin lähdetään mennä. Kyllä me viimein Saraa löydettiin kyytiin ja tässä se istuu, niin mikä se on tunnelma? Jännittääkö? Vähän. No hyvä, kun meitä jännittää varmaan enemmän. Kauas nukkuit viime mennä? Sanotaanko, että olisin voinut ottaa pidemmät kauneusunet, mutta ehkä mun huono huumori korvaa nää univelat. Nyt alettais olla kuule perillä, niin että vieläkö sä haluat lähteä pois? No, kyllä tässä semmonen pieni pakokauhu sisällä on, mutta ehkä se on tässä vaiheessa. Se on ihan normaali. Ei muuta kuin sinne vain. Yes. Moi, moi! Moi! Mitäs kuuluu? Kiitos, hyvä. Tässä meillä on meidän muuttujakin moi, tullut moikka. Takaisin. Kiva nähdä. Nukkuko kumpikaan ollenkaan? Ihan hyvin. Vähän heikommin ehkä, mutta pärjään vielä. Sara saa vielä muutaman hetken jännittää, että mitä tapahtuu. Mut hei, onko sen ihmeempää? Pitäisikö alkaa saman tien touhua? Ei varmaan. Joo, ei muuta kuin aloit. Hyppäähän penkki. No niin. No niin, Marina, tässähän meillä olisi nyt sitten tämä lähtötilanne, niin uskallatko vähän paljastaa, että mitä ajattelit tehdä? No lähtökohtahan tässä on, että siinä on vaalennettu useampia kertoja. Siellä on hyvin monen sävyystä, löytyy omaa tyveä. Tosi keltaista osioa, lähes valkoista osioa ja sitten jotain siltä väliltä. Jaha. Lähdetään vähän vaalentamaan sitä ensin ja putsaan tätä pohjaa, että saataisiin siitä lopputuloksesta mahdollisimman kiva. Mutta jätetään sitten vähän arvailujen varaa vielä. Okei. Miten sitten leikkaus? Ainakaan varmaan lisää ei tule pituutta. Lisää ei tule pituutta, mutta otetaan pikkusen ylimääräistä pois. Okei. No miltä Sara kuulostaa? Jännittää. Mites Marina sitten, sulla on vaalennusmassa siinä, niin mulla tuli mieleen, että aika monesti joku saattaa ostaa sieltä kaupasta sen vaalennustuotteen ja alkaa sitten vaalentaa ihan vaikka jo semmoista tosi tummaa, jopa mustaa hiusta ja sitten käy näitä tilanteita, että se hius menee tosi huonoon kuntoon. Niin miten se eroaa tämä vaalentaminen, kun se tehdään kampaamossa? No kampaamossa on eri ainevahvuuksia enemmän tarjolla. Joo. Otetaan hiuksen kunto huomioon. Okay. Ja vaikutusaika, mitä tarvitaan vaalentamiseen. Joo, okei. Okay. Eli käytännössä kun kaupasta ostetaan, niin se on aina se, melkeinpä aina se sama paketti, minkä sä käytät sitten siihen koko hiukseen, olipa se missä kunnossa tahansa. Kyllä. Joo. Ja täällä sitten voidaan tehdä tosi yksilöllisesti, että ensin katsotaan, että mikä se on se kunto, sitten tehdään sen mukaan se massa ja saadaan niin kuin tiettyä se hius paremmassa kunnossa. Näitä me testaa sitä.
No nyt alkaisi olla ilmeisesti vaalennus valmis, niin mitä seuraavaksi tapahtuu? Seuraavaksi käydään vähän pesupaikalla ja sen jälkeen mä luulen, että me vähän leikataan ja sitten me vielä vähän sävytellään. Okei, eli tässä vaiheessa pestää vaalennusmassa pois ja sen jälkeen vähän kuivataan ja aletaan leikkeelle. Yes. Selvä. Eikö Marina näin, että monta kertaa pesupaikalla, kun sitä väriä katsoo, niin se on ihan eri väri niin kuin sitten, kun sä kuivaat se. Niin on. Se on yleensä paljon tummempi, mitä sitten kuivan. Joo. Ja asiakas, kun tulee työpisteen eteen, siihen katsoo itseä peilistä, no ensin sillä, että ei kauhean, että tämän näköinen kuin tästä tulee. Mutta sitten pikkuhiljaa, kun sitä alkaa kuivailemaan siitä, niin sitten asiakkaankin ilme siinä kirkastuu. Se on jännä, miten se on hiusmärkänä, niin se on niin erinäköinen. Nyt meillä alkaisi olla raakaleikkaus valmiina, niin mikäs on sitten seuraava vaihe? Seuraavaksi vähän sävytetään vielä sitten, että saa se lopullinen väri sinne, mitä haetaan. Okei. Okay. Lähdetäänkö tekemään väriä? Mä voin vaikka sekoittaa. Juu. Okei. Okay. No nyt on Sara pesupaikalla oottelemassa ja sulla on siinä vaalennettu pohja ja vähän on leikattukin sitä ja nyt on tuupeja taas pöydällä. Niin mitäs käytännössä, mitä se sävyttäminen tarkoitti? Mitä nyt sitten tapahtuu? No mä oon nyt ensin vaalennettu vähän tasaisemmaksi tuota pohjaa, mitä se lähtökohta oli. Ja sitten se, että kun siellä edelleen on vähän semmoinen keltainen lopputulos ja pieniä sävyjä eroja pituuksien ja latvojen suhteen, niin saadaan siihen vähän sävykkäämpi lopputulos, mitä saataisiin pelkällä vaalennuksella. Ja yhdestä tuupista sekään ilmeisesti ei onnistu. Joskus onnistuu hyvin, mutta monesti on ihan kiva laittaa sinne vähän eri sävyjä ja sillä saadaan tasoitettua sitä lämpimyyttä ja vaaleutta enemmän. Joo, okei. Okay. Ei muuta kuin aletaan sekoittamaan. Yes. Nyt olisi sävy vaikuttamassa. Mitäs Saralla on mielen päällä? Ahistaako? No ei ahista, mutta ehkä jännitys kasvaa vaan. Onko minkäänlaista mielikuvaa siitä, että minkälainen tukka sulla tuolla perässä kulkee? Tässä on nyt arvailtu niin paljon, että nyt en kyllä enää osaa sanoa. Joo. Mutta että vihreä kuitenkin olisi semmoinen, että sen kanssa pärjäisi. No, vielä en sano mitään ennen kuin on nähnyt lopputulosta. Jaha, odottelemaan. Joo. Nyt sattui semmonen onni onnettomuus, että oli tää stationin liike tässä vieressä, kun ei ollut sopivaa vaatetusta oikein Saralle. Moro, moro. Moikka, moikka. Mites menee? Hyvin, hyvin. Pystytkö jeesaamaan, kun ei ihan sopivan kokoista vaatetta ollut meille tälle Sara-neidille, niin löytyisikö mittaa? Eiköhän me pystytä kuulemaan. Käydään katsomaan, mitä löytyy. Hyvä. Noin, olipas hyvä. Hei, kiitos paljon. Kiitoksia. Me varmaan pärjätään, mutta jos jotakin tulee, niin ollaan yhteyksissä. Hyvä, hei, teemme näin. Kiitos huoneesta. Moikka. Moikka. Moi moi. Moikka. No nyt ollaan siinä vaiheessa jo menossa, että pitäisi alkaa laittaa meikkiä naamaan. Niin mitä sä sanot Sarasta noin yleisesti? Mitä asioita otetaan huomioon, kun aletaan meikkaa? Minkälainen kasvotyyppi tai ihotyyppi on? No Sarallahan on sillai hyvä iho, että ei ole niin kuin hirveästi peitettävää ja muuta. Ja on nuori, niin iho on vielä kaunis ilman meikkiäkin, mutta silmiä vähän tullaan korostamaan. Hän on siis hyvä tyyppi. Hän on hyvä tyyppi. Ja
me mennään tänä iltana keikalle, niin vaikuttaako se jollakin tavalla sitten tähän meikin valintaan? Tai? No tietysti aina kun on tämmöisessä iltahämärässä, niin ja. Täytyy ottaa huomioon. Okei, okay, joo. No, aletaan tekemään. Mä tökin sua. Mä rupesin miettiä, että nenä tuntuu nyt vähän oudolta. No meikkihän alkaa olla jo aika hyvällä mallilla. Joo. Mä mietin, että pitäisikö tehdä niin, että kun meidän vieras alkaa olla ihan kohta tässä, me hypätään avokuplan kyytiin ja lähdetään katsoa vähän paikkakunnan nähtävyyksiä, niin pärjäättekö? Pärjäämme. Ehkä paremminkin. Voi olla. Ymmärrän. Mutta jos nähdään sitten ennen keikkaa, kun paljastetaan Saralle ja meille kaikille, että miltä näyttää lopputulos. Niin jos me mennään nyt, niin se on ok. Yes. Tehdään näin. Ja. Sopii hyvin. Hyvä. Moi. Moi. Moi moi. Hei! Hello! Tulitte kuitenkin. Mitäs kuuluu? Hyvä kuuluu. Vaihoin siskoni serkkuun. Aha, moi moi moi. Hei, mä olen Niko. Terhi, Henrikan serkku. Noni, hypätään okay. Kyytiin. Katsotaan, mitä päivä tuo tullessa. Koska nythän on semmonen tilanne, että mehän ei olla tuon Jaskan kanssa ehitty mitään syyä ja kampaaja ja muuttujakin on nälässä, niin me päätettiin, että me pysähdytään tähän ja käydään hakemassa tuosta paikallisesta grillistä, niin Kalajoen parhaimmat ateriat, mitä rahalla saa. Tämänkään hampurilainen ei sisällä tuotesijoittelua, vaan ihan hyvästä tahosta, niin haluan näyttää, että tämmönen on mun ruoka, minkä mä syön. Kiitos. Meinasitko, että me kiivetään tuolle? Kyllä, meidän pitäisi kiivetä ja liukua sieltä alas. Siinä näkyy hyvin maiset. Okei, okay. Jaska, vie peukkuja. Miltäs tuntuu? Virheeltä. Jännä. Joo. Jaa! No mitkä fiilikset? Vähän jännitti. Varsinkin Terhiä jännitti kyllä. Vähän vaan. Se oli siistiä. Joo. Mäkin olen kyllä tyytyväinen. Yksi varmasti kohokohtia niin kuin koko sarjan aikana. Paljon on tehty huikeita juttuja, mutta tämä oli oikeasti hyvä. Täytyy kiittää tätä Pakan porukkaa. Kiitokset teille. Seikkailupuista Pakan puolelta, niin kiitokset teille. Lähdetäänkö seuraavaan paikkaan? Joo. No missä nyt ollaan? Cafe Reed. Okei. Okay. Särkin parhailla paikoilla. Me tullaan Jaskan kanssa nauttimaan niin tämän Cafe Reedin parhaat jäätelöt, mitä täältä vaan saa. Saatko sieltä jäätelöt? Saa. Mitä sä oot, Henrikka, mieltä siitä, että onko kampaajien arvostus kokenut jonkun inflaation nykyään? Sä oot nyt ollut 3 vuotta yrittäjänä ja sitä aikaisemmin oot ollut muutaman vuoden niin kuin palkallisena töissä. No, sekin on vähän vaihtelevaa, että toisilla on enempi arvostusta, mutta sitten on tosi paljon, että ei niinkään ja tehdään itse ja katsotaan YouTubesta. Joo, totta. No miten nyt sä oot 3 vuotta siis ollut kampaajana, niin miltä se on tuntunut olla yrittäjänä? Ihan omalta jutulta kyllä. Okei. Okay. Kiva tehdä Kalajoella töitä. Niin, siis tää on yllättänyt. Täytyy sanoa, että todella positiivisesti tää koko Kalajoki. Vaikka mä enkään täällä käynyt monta kertaa, niin ei tässä oikeastaan näitä puolia tästä. En oo tiennyt, että on tommonen vaijerirata. En oo täällä käynyt koskaan. Et aika paljon on just siinä keskustassa käynyt tankilla. Ja joo, sitten, tää on kehittynyt hyvin monessa vuodessa. On niin. Tullut just tommoista aktiviteetteja. Kyllä. Niin siis jossakin luki, että oliko se niin, että 1 000 000 turistia käy vuodessa täällä? Tai kulkee ohi tai jotakin tämmöistä? Joo, kyllä varmasti. Ja varsinkin viime kesä, kun oli lämmin, niin joo. Täällä oli tosi paljon. Joo. No nyt on teet ja muut juomat juotu, niin mitä olette mieltä? Lähdetäänkö katsoa, miltä se meidän muuttuja näyttää?
Tai ootteko te valmiita ylipäätään siihen? Ollaan. No. Kyllä. No ei mit, hypätään autoon. Joo, tehdään näin. No nyt olisi sitten se hetki, että pitäisi lähteä katsoa, että vieläkö sä oot saman näköinen. Kyllä. Miltä tuntuu? Jännittää. Haluatko sä mennä? Tossa on muuten ovikin. En. Joo. Et mene. Sä voit laittaa silmät kiinni jo nyt. Joo. Laitathan. Näin. En. Ja mä otan sua olkapäistä kiinni. Joo. Lähdetään menne. Ja pikkuhiljaa. Apua. Mä ihan kohta annan sulle luvan, mä päästän irti sun olkapäistä. Mm. Älä vielä aukase. Mut nyt sä voit aukata sille. Oh. Eikö se ole huikea muutos? No on. Tää on tämmönen Marin. Ja siinä on niin monia mahdollisuuksia. Tää on kyllä ihana tää väri. Joo, ja se tosiaan sopii kyllä sulle. No mitäs Marina on mieltä? Sä teit tämän koko projektin, niin minkälainen fiilis sulla itsellä jäi tästä? Ihan hyvä fiilis jäi. Et ensin silloin kun katsottiin se alkulähtötilanne, niin ehkä pikkasen hikiä puski päälle. Joo. Mutta ihan tyytyväinen on. Joo. No mites Henriikka? Olisitko päätänyt samanlaisia? Olisitko kokeillut jotakin muuta? No. En tiedä, mutta toisaalta vaaleista siinä oli kuitenkin jo sitä vaaleita, mutta se on aina haastava se keltainen siellä. Että, mutta tosi hyvin kyllä on. Joo. Kiva, viileä sävy. Miten sitten? Ollaanko me valmiita siirtyy keikkapaikalle? Kyllä me ollaan. Eiköhän. Joo. Mut hei, lähdetään katsoa. Kiitos tähän mennessä kaikille. Ihan upeita työtä ja mä oon ollut kyllä ihan superkiva päivä. Toivottavasti meillä on kiva iltakin vielä. Hyvä. Rakastamme heitä niin paljon, kuin päivät. Uusi palve, tekkaako tuule, vahva sydän kestää vääryyden. Kehiästi toisin rakastutaan, kun olet saanut toinen poikin jo menemään. Ongelma oli just se, että mitä tehdä ja miten saada siitä niin kuin vielä mielenkiintoista. Tosi kasuaali kotiasu tai jotakin vähän urheilun viittaavaa. Mitä te tykkäätte tästä hiuksesta? Toimiiko? No nyt on laulut lauleltu. Miltäs tuntuu, Sara? No, hyvä fiilis kyllä. Ja vielä tykkäät itsestäsi? Tykkäätkö minusta? Tykkään sustakin edelleen. No, hyvä juttu. Jos nyt kysyttäisiin kaikilta uudestaan, että tehtäisikö sama homma, niin haluaisiko joku jäädä pois? Köysirata tai mikä se oli se vaijerihomma? Se oli huikee. Ihan mahtava kokemus. Ja harmi, kun ei, siinä oli se vapaa pudotuskin, mutta sitä me ei saatu. Ei kiritty ihan. Joo, meillä loppui aika kesken, vaan oliko se rohkeus? Kun rehellisesti sanottuna, kun se vaalennusprosessi alkoi, niin mä mietin sitä, että onkohan se riittävä se ero siihen, koska sehän oli oikeasti vaalea jo ennestään. Mutta nyt kun se on valmis, niin siis eihän sitä niinku tunnista. Se on aivan kuin eri ihminen. Mietin sama. Et mun mielestä siinä erottaa niinku ammattilaisia. Sitten se, ettei mennyt pupupöksyä, että sä uskallisit alkaa tekemään sitä, koska joku olisi sanonut, että lähdetään tummentaa. Kävikö mielessä? No kävi vaihtoehtoja mielessä. Joo. Mutta mä ajattelin, että ei mennä helpoimman kautta. Joo, ja mä arvostin sitä kyllä kans, että tumma tyvi, vaaleampi pituus, niin ehkä olisi ollut siinä niinku tavallaan helpompi vaihtoehto. Mutta mun mielestä tää on todella paljon tyylikkäämpi. No mites keikka? Mitä tykkäsittekö vai oliko karmea kokemus? Siellä oli mulla ehkä semmoista havaittavissa väärää komppia, mutta me otetaan siitä opiksi. No rahan laulua kuin enkeli, sehän meni. Yleisössähän sitä ei huomaa. Joo. Mä lähdetään pakkaa tavarat ja huomisaamuna lähdetään suunnistamaan sitten uusille vesille. Mutta kiitos tosi paljon sydämestä lähtevät kiitokset. On ollut ihan älyttömän kiva olla teille. Kiitos teille. Kiitoksia vain. Lähdetään nukkumaan. Joo.